Erittäin hyvää huomenta. Kello on kohta. Tulee 7 aamulla. Mä heräsin joskus 6 aikaan syystä X. Ja mä rupesin juttelemaan mun siskon kanssa. Mietittiin, mitä oikein tehdään tänään. Ja päätettiin, että mä käyn nyt aamulla kävele kaupassa. PS, mulla on vaatteita päällä. Mä lähden kävele kaupassa hakemaan vähän semmoista niin kuin iltaa, aamupalaa, välipalaa asioita. Ja sit kun mun pikkusisko herää, niin mennään yhdessä semmoiseen aamupalamestaan syömään. Ja sitten mennään julkisilla sinne ostoskeskukseen. Mutta tää on meidän ensimmäinen päivä San Diegossa. Mä lähden nyt sinne kauppaan ja höpätellään teidän kanssa pienen hetken päästä. Ostosten esittely. That's it. Anna, miksi täällä joku oli täällä? Saatanko mä sen kiinni sulle? Miks täällä oli? Tästä on hirveen kuuma, kun täällä on yhteydessä. Tee pieni pyörä, jos näkyy ne tukkakiharat. Wow! Oh, se saa kyllä kiinni. Ellu ei mukana. Ellu vaan sen orintakseen. Sille harjaa. Ei. En mä ottanut harjaa mukaan, kun mä en käytä muista. Olemme ulostautuneet meidän Airbnb-kämpästä. Me lähdetään nyt hakemaan aamupalaa semmoista mestasta kuin Ann's Pancakes. Ja sitten lähdetään julkisilla kohti meidän outlettia. Jee! Ai minä ensin, okei. Okay. Kumpi on pool? Oh, kerrankin. Tuonne. Vai tuleeko se tänne? Mikä oli? Kukkahuli ja irkku. Ai jää. Yeah. Thank you. Perskasta. Joskus. Mä milloin mä kävin Saksassa? 12 vuotta sitten. Tässähän toi. Mikään? Mitä tää asia on? Ah, sortsit. No. Joo. Ui, miten kiva. Sista. Onpa hauska. Ai jää.
jääkäri. Johanna, sun vuoro. Calvin Kleinin jälkeen. Mennäänkö? Totta kai. Me viettiin pieni tauko Starbucksilla, eli ne tekee välissä kuolemaa. Kello on tällä hetkellä 5 illalla. Meillä on vielä käymättä 1/3. 1/3 suunnille. The floor is lava. 5, 4, 3, 2. En arva mitä Florislava. 5, 4, 3, 2, 1. Meillä on jossukaan erittäin, erittäin romanttinen iloinen lattialla, koska meidän Airbnbissä ei ole pöytää. Vähän mennä tässä ostoksia sitä, että mä olisi kassi. Tässä on eka kassi. Kello on tällä hetkellä 10 illalla. Saatte hyvin nopean ostosten esittelyn, niin me saadaan samalla jaettua, mikä täällä on kenenkin. Miten tuliaisia ette tule näkemään, koska... Risa. Obvious reasons. Oho. Mitä siellä on ekana? Tää on LP. En mä halua siitä olla ekana. Mitä mulla on täällä? Mä ostin... Mä en ole ihan... Me käytiin Konssissa. Siellä oli tarjouksena, että ostaa... Voitteko olla hiljaa, sillä mä puhun? Käytiin Konssissa. Siellä oli tarjouksena silleen, että osta kahdet kengät, saat toisen minus 75. Niin jos osti itselleen omat kengät, ja mä ostin sitten 75 alella toiset niin kuin mustat Konssit itselleni. Tällä on siis peruslyhyt vaatte sitten tämmöset turkoosvälis. Ei oikein ollut koko hirveesti ne. Sitten samasta pussista mä ostin Leviksen liikkeestä tällai valkoisen Leviksen hupparin. Vähän lyhyempi malli mitä yleensä ja paljon leveämpi, mutta it will work. Minä ostin tämmöisen Forever 21ista tämmöisen hupparitakkiasian. Mä ostin Adron liikkeestä ihan normaalin siis koulunarvon, koska mulla on ihan aina kun näytetään jossain peikki keskellä. Mut mä ostin Adron liikkeestä siis ihan perus koulurepun, koska mulla on tarkoitus päästä koulupäivän takas Suomeen, niin olen valmis. Mä oon ostanut näköjään Adron liikkeestä niin teepaija. Ihan kun sä olisit ollut kännissä, kun sä oot ostanut se. Mä oon näköjään ostanut. Näköjään tämmönen tullut tälle kassiin mukaan, eikö teriä? Mäkin löysin Addusta itselleni tavaraa, ostin tämmöisen, tästä nyt ei näy kunnolla. Tämmösen Addun niin kuin pienen treenikassin. Ja sitten tää käy mulla kans semmosena matkalaukkuna, aina kun mä lähden töihin viikon lopuiksi. Ja sitten mä ostin kans tämmöset ui. Ostin kans tämmöset ui! Ui! Ostin Addun tämmöset leggingsit mulle uusiksi juoksuhousuiksi, jos nää sitten motivois liikkumaan enemmän, koska tällä hetkellä minun liikkumisen tällä hetkellä en liiku ollenkaan. Ja nää on ihan superkivat niin kuin päälle ja nää näyttää ihan superkivoilta. Meillä tuli tänään siis yhteensä 15 000 askelta, kun me pelkästään kävelimme tuolla onokkulla menemään. Kiitos erittäin paljon. Kiitos erittäin paljon, että olitte matkassamme mukana tänään. Kiitos erittäin paljon, että olitte meidän päivässä mukana tänään. Ja toivottavasti me nähdään teitä myös mun seuraavina parissa. Ostin Foreverista. Ei. Ostin Forever 21ista tämmöisen. Tää ei oo takki, mutta tää on takki. Tai siis tämmönen
takin korvike. En mä tiedä, miten tätä sanotaan. Ei. Mä oon super väsynyt ja kohta kaikki rupee kiukkuu mulle, kun mä osaan. Niinpä. Kiitän kaikki. Ostin kans tämmöset Addun juoksuhousut. Ai! Addun, mitä?